Pelitat ja Tuto pelasivat kyllä melkoisen pelin. Eli 5 täyttä erää, sitten vähän 6 päälle ennen kuin saatiin selville, että kumpi voitti ensimmäisen välieräpelin. Juutilainen aloittamassa. Liukkonen ja Julkonen siinä rinnalla. Ja nyt tulee laukaus, ei laukokaan siinä tilanteessa vielä KK:n puolustus. Da Costa tuo kiekko tuohon ylös, tolppa taitaa kilahtaa. Uusi laukaus ja uhrautuvasti siinä pelaa kajaanilaispuolustus. Salonen laittaa kiekon Dininille. Diniin menee, siinä häntä taklataan, mutta Dini väistää tuon taklauksen. KK:lle tulee paikka, ei tule maalia. Kyllä on lähellä, mutta ei onnistu Hämäläinen tuosta tekemään. Sitten on Julkonen, Julkonen saa kiekon, menee yksin läpi, mutta ei tee maalia. Uusi paikka, sekin menee ohi. Ja sitten tuomari jalassa ja käy jo kiekko. Huominen syöttää tuonne omaan puolustukseen, mutta lipsahdus käy KK:lle paikka. Ja maali! Hyvä KK! Se oli ansaittu maali ja se tulee. Se tulee lipsahduksen jälkeen, mutta se on ansaittu maali. Kyllä, Kustauras on vienyt tätä peliä tuon ensimmäiset 8 minuuttia. Nyt siitä tulee sitten sellainen hedelmä, mitä tähän vartuttiin, eli johtomaali. Hokilla nyt kiekko, mutta jälleen pieni lipsahdus KK:lle paikka. Ja siinä lähellä, onko maalissa? Ei ole, mutta lähellä käy. Nyt KK:lle Teppo. Teppo laukoo, mutta torjunta siitä tulee. Eli hienosti pelaa KK. Hyvä KK. Kotijoukku on tullut Ryminällä tähän mukaan. Ja niin kuin näette, niin yleisöä täällä on ihan kivasti syöttää kiekkoa eteenpäin. Ja nyt tulee KK:lle paikka, tulee laukaus ja tulee Seppäsen torjunta. Hieno torjunta Seppäseltä. Siinä päästiin tälläämään oikein sydämen kyllyydestä. Mutta ei tuolla... Tomi Peltonen, ensimmäinen erä pelattu. Siinä maali roikkui ilmassa melkein 10 minuuttia, kunnes sä avasit maalihanat. Kerro vähän siitä omasta maalista. No ei mitään, siinä karvattiin Santun kanssa ja Santtu sai Hokinpakilta kiekon ja heitti mulle takatolpille ja siitä kiekkopussi. No minkälainen erä oli noin muuten? No kyllä meidän hallinta, että me lähdettiin tähän peliin kovaa ja se me myös saavutettiin, että ei vastustella kauheasti ollut paria paikkaa lukuun ottamatta mitään jakoa. Ja millainen toinen ja kolmas herra nähdään sitten seuraavaksi? Meiltä nähdään ainakin ihan samanlainen kaverista enti, me painetaan ainakin päälle. Kiitos. Ainakin hetkeksi nyt KK:lla paikka jälleen nousta. Nättinen syöttää tuohon maalin eteen KK:lle tilanne, mutta ohjaus menee ohi. Hienon paikan teki pojat, ei puuttunut mitään muuta kuin se kruunu, jolla olisi pantu tyhjään häkkiin, mutta tällä kertaa kävi näin. Katso syöttö Da Costalta, mutta ei onnistu tuo syöttö. Taklaajana Julkunen äskeisessä tilanteessa, siitä nuo yleisön huudot ja sitten ihan älytön homma tulee tuossa Hokin pelaajalta. Mikä tuossa pimenee mieheltä? Jos saadaan hidastus, niin siinä katselee KK-kaverikin, että tuleeko sieltä päälle lintuparvi vai mikä, kun niin ylhäällä lentää ylöspäin tuossa oikein läpi. KK:lla 2-1 hyökkäys. Julkonen menee. Julkonen katselee syöttöpaikkaa, mutta sen verran tulee syöttö jalkoihin Huhtalalle, että Huhtala ei pääse tuosta laukomaan. Hyvin Julkonen kuitenkin yritti tuossa syöttöä. KK:lla tilanne. Laukaus kohti maalia, Seppäsen torjunta. Ja sitten tulee jäähy. Siinä otetaan nyt ruman näköisesti KK:n pelaaja Huhtalaa. Ja sitten Teppo käy siinä vähän tärppäämässä. Meillä Hokin pelaaja. Katsotaan tuo hidastus. Siinä ainakin Hokille tulossa jäähy ja tuleeko sitten Tepolle tuosta myöskin jäähy, mutta onko tuo jalkataklaus vai mikä tuossa on? Polvitaklaus. Tuo seinästä läpi menisi, mutta KK yrittää mennä tuossa tilanteessa. Torjunta tulee ja sitten siellä tapahtuu musta hetki herralle, nimittäin Jussi Makkonen. Makkonen syöksyy siinä, kun hullun lailla KK pelaaja kimppuun ja takoo hanskoillaan KK jäässä makaavaa pelaajaa. En tiedä, mikä Makkoselle tuossa nyt kävi. Onnistu. Nyt tulee vähän liian hanakoita hyökkäyksiä. Hokilla kahdella yhtä vastaan paikka. Ja tuleeko laukaus kohti maalia? Tulee. Rämö torjuu. Ei muuta kuin kiekko liikenteeseen. KK-pelaaja kaatuu. Se on Västilä, joka kaatuu. Rangaistusta ei tuosta anneta. Ja näin Hokilla paikka tulla tuohon maalin edustaan tunkemaan välillä. Veli-Antti Leinoselle, sitten Makkonen uudelleen. Sitten KK-vuoro tulee. Nyt KK. Nyt pääsee yksin läpi KK-pelaaja. Mutta ei mene maaliin ainakaan heti. Tilanne jatkuu. KK:lla paikka. Nickerson laukoo, mutta ei onnistu laukumaan maalia. KK on edelleenkin tilanne ja ei mene tuokaan maaliin. Tämä erä päättyy. Hokille jäähyä jäljellä 34 sekuntia. Kiihkeä erä, jossa jo vähän sikamaisiakin otteita ja nimenomaan tuolta vastustajan puolelta, vaikka ihan vilpittömästi asiaa ajattelee. Mihkali Teppo, 2 erää pelattu, 1-0 sitkeästi. Millainen matsi on ollut tähän asti? On ollut tiukkaa vääntöä, että
ei mitään ihmeellistä. Nyt pitää vaan jatkaa ja tehdä paikkoja on ollut, että pitää vaan tehdä maalit niistä. Peli on ollut aika lämmin henkinen. Kuuluuko se tähän playoff-juttuun? Tykkäätkö itse pelata tällaisesta kiihkeästä pelissä? Joo, kyllähän se on, kunhan se ei vaan mene yli, niin kuin tuossa nyt vähän kävi tuollain pieni ylilyönti. Että kyllä se kuuluu näihin playereihin, että se on ihan hyvä. Hyvä homma. Millainen KK nähdään päätösherrässä? Varmasti taisteleva ja toivottavasti nyt laitetaan noista maalipaikoista sisään, kun niitä on aika paljon enemmän kuin vastustajalla. Että ei mitään, taisteleva ja yritetään kyllä loppuun asti ja otetaan voitto koti. Kiitos. Heikkinen, joka peivaa kiekkoa tuonne hyökkäysalueelle. Teppo saa kiekon. Teppo Lauko syöttää mainiosti. KK:lle paikka ja maali! Jehu, sanon minä. Ansaittu maali, mutta mikä maali? Se oli todella tehty maali. Siinä veivattiin Seppänen kahvikupin ääreen, oikein ison sellaisen ääreen. Sille ei maalivahti mitään voinut, mutta varmaan tuo syö miestä, kun tulee hyökkääjä, joka veivaa. Ja vaikka laitat takaraajat kuinka pitkälle vai oliko se alaraajat, niin sinne se siitä huolimatta menee. Hyvä syöttö, erittäin hyvä Alikoskelle. Alikoski jättää mainiosti ja näin tulee KK:lle seuraava maali. Se alkaa olla siinä. Heikkinen taitaa olla se, joka tuossa maali tekee, mutta kyllä tekee kotiryhmä kauniita maalia. Seppänen lähtee maaliltaan pois ja takaa mailallaan tuota jäätä, kokeilee sitten kypärääkin, että onko täällä sisällä jotain vikaa. Ei ole, sinä olet torjunut hienosti, mutta kotijoukkue pelaa vaan niin piru hyvin. Tätä rikottiin tuomarin mielestä, ei. Ja rauhassa KK tuo kiekon. Nyt Liukkoselle paikka. Liukkonen syöttää hyvin ja tuli neljäs maali. Liukkonen syöttää ja Julkosen Olli tekee. 4-0. Nyt pannaan kyllä Kainuun miehet sinne hillamaille. Aika rykälle tappion iskassaan menemään. Mutta toisaalta se on aivan sama, voittaako 1-0 vai 4-0. Voittoa tässä vaan haetaan, mutta kyllähän se henkinen yliote tulee, kun KK on näin selvästi tätä peliä hallinnut. Vielä kerran tuonne hyökkäysalueelle. Laukaus kohti KK-maalia. Ei tule maaliin. KK taistelee tuossa tilanteessa. Laukaus tulee. Nyt se menee maaliin. 1-2 sekuntia on jäljellä, kun Hokki tekee tuossa maalin. Mutta ei hätiä mitiä. Ainoastaan se, että pari sekuntia ennen peliä meni tuosta Rämöltä nolla peli. Mutta ylivoimallahan Hokki tuon maalin tekee. KK pelasi alivoimalla, kun siellä Alikoski kärsi rangaistustaan, kaiken muuttaa, mutta kyllä KK Mikko Rämö viimeisenä lukkonaan pelasi niin paljon paremmin kuin Hokki, ja kun Hokin maalivahti Teemu Seppänen on se, joka palkitaan heiltä, sekin kuvaa sitä, että Seppänen oli kyllä Hokin paras pelaaja. Matt Nickerson on se, joka saa KK:lta palkinnon. Hieno homma. Peruspakki Nickerson, joka antaa hyviä avauksia, saa pientä kunniaa siitä, että hoiti tämänkin homman kunnialla. Ei lähtenyt mukaan tuohon Hokin ärsytykseen. En tietysti kyllä ymmärrä, että kuka siellä on niin itsensä kyllästynyt mies, että lähtee Nickersonia ärsyttämään. Jos Nickersonin saa ärsytyntymään, niin sehän tietää pitkää sairauslomaa. No tämä tietää nyt kuitenkin sitä, että KK johtaa tosiaankin puolivälieriä 2-0 ja huomenna mennään Kajaaniin. Katsotaan, miten siellä käy. Toivottavasti KK johtaa sen jälkeen 3-0, mutta ensi tiistaina jälleen Kouvolan jäähalliin. Ellet pääse tänne, Mestis TV auki ja peliä katsomaan. Se on sääntö ja se on määräys. Moi!